Svensson tässä päivää, hello! Tänään valmistamme cocktailleja. Ei mitään drinkkejä, vaan ihan ehtoja cocktails. Tältä meiltä löytyy Meow Wildberry. Sitten meiltä löytyy mango, Lactmango, jotain laktoositonta passo. Ja sitten on jaloviino. Ja sitten meiltä löytyy Schmakarone, itselle tuttu. Joltain lakritsaa löytyy ja 43 vuotta vanhaa nykyään ja erittäin hyvää. Sitten on Malmilta suoraan Helsingistä kaakolta. Sieltä ovat malmilaiset kaivaneet ja sitten on anassi. Siinä on muuten kirjoitusvirhe. Anananssi. Liköör. Sitten meillä on Pobles. Sitten meillä on tietysti Pobles Summer Mix. Tässä on meidän niin sanottu highballer glass. Siihen valmistetaan drinkki, mega cocktail. Se typerä kapteeni luulee olevansa joku Nero laittamalla 1, 2, 3. Mä laitan kaikkea. Se on mega drinkki ja siitä tulee hyvä. Eikä mitään mehuja väliin. Eli aloitetaan tällä. Tästä on kyllä jumalauta. Tää on jotain 5 vuotta vanhaa ja kerran varmaan avattu. Sieltä tulee varmaan herkullisen näköistä tavaraa. Ui, että kuluu hienon värinen. Tää vaatii vähän sekoittelua, mutta kyllähän tästä hyvä tulee. Sitten laitetaan ananassia. Tää taitaa olla jostain Saksasta kotoisin, kun tuossa lukee kär. Sinne vaan. Oi kun on hyvä. Sitä sitten sinne heitetään. Oi. Ehdottomasti parhaimman näköisiä drinkkejä, mutta eihän se vielä valmis ole. Tää on vaniljan makuinen tää. Oi. Sitten tätä panterimaista. Sieltä tuli jotakin sattumia lisää. Laitetaanpa lisää tuota. No niin. Sehän rupesi kuplimaan. Sitten tätä lakritsin makusta tänne sekaan ja jallu. Tää on vaan 3 tähden. Itsehän susi 5 tähden jallua, koska sehän on paras. Passo. Passaa meikäläisellekin. Otetaan tästä sitten, kaadetaan oikein kunnon siemaus. Eipäs hieno väristä. Tämmönen vähän hieman Coca-Colan näköinen. Tässä olisi niin kuin ehkä 2 shottia tätä oikeata alkoholia. Sitten tässä on tää 15% mango viini. Tääkin on vuosikertaa. Ja sillä päälle ja katsotaan löydetäänkö tähän pilli. Pilliä ei löytynyt, mutta tässä se nyt on. Mega cocktail. Ja maistellaanpas. Hyvä. Ehkä vähän vähemmän laittaisin tätä lakritsia. Se tuli aika vahvasti. Eihän sitä pystynyt piirtämään sisällään. Se piti tyhjentää täysin. Taidanpa tehdä toisen. Siihen tuli tätä, näitä. Ja tietysti lasi. Tämä oli Svenssonin Cocktail Corner. Ja ensi kerralla valmistamme jotain yhtä hämmentävää. Mutta tämä voi valmistaa melkein mistä tahansa raaka-aineista. Tarvitte vaan koko viinakaapin ja kaikki sekaisin ja ei muuta kuin juomaan. Tämä oli Svenssonin super nurkka juttu. Yeah!